Mun on pakko laittaa tää viesti teille tulee, koska me ollaan oikeesti aivan rapakunnossa. Mä sain duuniksi kouluttaa teidät Tubeconiin varten ja jos mä en tee sitä, me ei saada annettua yhden yhtä nimmaria tai otettua yhden yhtä selfieä. Okei. Mä laitoin treeniohjelman teille tulee. Noudattakaa sitä hinnalla millä hyvänsä. Onko selvä? Hyvä. I'm out. Yksikään kuva ei saa olla suttunen. Yksikään kuva ei saa olla epätarkka. Come on, jaksaa, pari vielä! Te teette tapahtuman. Te teette tunnelman. Viskataan sulle. Teidän nimmarit, ne ei saa olla mitään suttuu. Niitä pitää olla mintissä. Te ootte vihdoin valmiita Tubeconiin. Come on, man! Come on! Nyt on sun vuoro tehdä oma Tubecon workout-video. Lataa se someen näillä hashtageilla ja sä voit voittaa väkkärikierroksen Tubeconissa. Joten nähdään siellä. Moro!